Hei kaikille! Olen etälukion opinto-ohjaaja Elina Korkea-aho ja annan tässä pientä infoa ylioppilaskirjoituksia ja kevättä ajatellen. Samat diat on esitetty tuolla päivälukion puolella, eli älä hämmenny, jos jotain päivämääriä on vähän eri tavalla etälukiolaisille. Ensimmäinen päivämäärä koskee päivälukiolaisia, mutta ne etälukiolaiset, jotka osallistuvat penkkareihin, niin tässä tietoa siitä. Sitten tärkeää osallistumisoikeudesta ylioppilaskokeisiin. Eli kaikki pakolliset kurssit tulee olla suoritettuna ennen kyseisen aineen ylioppilastutkintoon osallistumista. Ja jos aineessa ei ole pakollisia kursseja, niin vähintään 2 kurssia pitää käydä siitä oppiaineesta ennen YO-kokeeseen osallistumista. Ja tässä on muutamia päivämääriä. Suositeltavaa on, että äidinkielen kurssiarvosanat on valmiina maanantaina 2.2. ja muut aineet keskiviikkona 4.3. Sovi opettajan kanssa, jos sinulla on jotain puuttuvia töitä, mahdollisesta muusta palautusaikataulusta. Osallahan saattaa olla vielä koe 3.2., jolla on mahdollisuus saada sitten joku arvosana kasaan. Sitten tarkempaa aikataulua ensimmäisenä kuullun ymmärtämiskokeista. Kaikki isot aineet tapahtuu yläkerran kieliluokissa, eli ruotsi A ja B alkaa kello 8.30 maanantaina 9. päivä helmikuuta. Ja seuraavana päivänä on A-englannin koe 8.30. Muut kielet ovat Ollilassa, eli viereinen rakennus tästä Sotungin lukiosta katsottuna. Ole ajoissa paikalla, koska kokeet alkavat tasan ja myöhästyneitä ei oteta paikalle enää mukaan. Jos jollakin on erityisjärjestely, eli pidennetty kuunteluaika, niin tämä kuuntelu saattaa olla sitten viereisessä luokkatilassa. Tärkeitä ohjeita ennen kuuntelua. Eli ajoissa paikalle. Mitään syytä sille, että pääsisi sitten kokeen alettua kuunteluun, niin siihen ei ole. Vaikka rengas puhkeaa tai bussi on myöhässä, niin sali ei enää voida ottaa. Eli viimeistään kello 8 aamun kuunteluun ja muihin viimeistään 15 minuuttia ennen. Luokan ovessa on istumapaikka ja kokelasnumero ja 15 minuuttia ennen kuuntelua saa tulla luokkaan. Tarkista, että sinulla on tarvittava välineistö ja että juomapulloissa ja vaatteissa ei ole mitään tekstejä. Täytä etälukion koenumero 1999, eli sillä se jokaiseen koepaperiin. Rehtori antaa luvan kuuntelun alkamiselle, eli sitten vasta koe lähtee käyntiin. Jos poistut kokeesta tai kuuntelusta aiemmin sen päättymistä, niin silloin mennään hiljaa käytävälle, koska kuuntelu jatkuu. Tehtävävihot avataan siis vasta kuuntelun alettua ja siinä on ohjeet, miten koe tapahtuu. Ja tässä on mainittu, että jos tulee joku häiriö tai muu, niin se jatketaan sitten edeltäneestä taukopaikasta. 8 minuuttia lopussa aikaa vielä tarkistaa oma koe. Tämän jo mainitsinkin. Eli ne, joilla on esimerkiksi erityisjärjestely, pitkäkestoinen koe saattaa olla käynnissä. Sen takia täytyy muistaa, että käytävästä poistutaan hiljaa. Käytävissä ei muutenkaan oleilla. Ja tuloksia voit kysyä aineen vastaavalta opettajalta. Tämä alempi siis koskee vain päivälukiolaisia kuuntelujen tuloksista. Eli sähköpostilla tai Wilma-viestillä kysy vastaavalta aineenopettajalta omaa tulostasi. Aikataulun saat postissa, koska näitä kuuntelun ja kirjallisten kokeiden alustavia tuloksia on tiedossa. Samoin listattuna on sitten YÖ-kokeiden ainevastaavien opettajien nimet, keneltä tulosta voi kysyä. Apitentit
on päivälukiolaisille tarkoitettuja, mutta myös mahdollista etälukiolaisten osallistua. Tässä näitä aikataulua. Tarkoituksena on varmistaa omaa osaamista ennen kirjoituksia, eli niitä aineita, mitä aikoo kirjoittaa, on ihan hyvä käydä testaamassa. Ja mahdollisuus myös korottaa kokonaista arvosanaa päättöarvosanasta, eli esimerkiksi jos päättöarvosana englannista on 8,5, niin on mahdollista, se nousee siihen 9, mutta jos se on 8,4, se katsotaan päättöarvosanaksi 8. Ja jos tilanne on se, että sinulla on vähän tässä vaiheessa, niin suositeltava on korottaa päättöarvosanaa, että se kallistuisi paremman puolelle. Etälukiolaiset voivat ilmoittautua näihin API-tentteihin Wilmassa laittamalla viestiä suoraan opettajalle ja sopia tästä korotuksesta ja API-tentistä. Ilmoittautuminen päättyy maanantaina 9.2. Ja Zotungin lukion sivulla tulee helmikuun alussa tenttiohjeet, eli mitä siellä tentissä kysellään ja minkälaisia materiaaleja pitää ottaa mukaan. Kirjallisten ylioppilaskokeiden aikataulut näkyy tässä. Ja ohje on, että paikalla ollaan 8.30, koe alkaa kello 9. Ja nämähän tapahtuu salissa. Löydät sen, kun kävelette Zotungin lukion pääovesta sisälle ala-aulaan, ja sieltä sitten löydät varmasti salin. Ensimmäinen koe on aika pian, torstaina 5.2. äidinkielen tekstitaidon koe, ja muut sitten jatkuu tuonne maaliskuun loppupuolelle. Vieras kieli lyhyt oppimäärä tarkoittaa siis saksaa, ranskaa, espanjaa B-kielenä. Kurssipäätösviikko koskee päivälukiolaisia, mutta koeviikko on etälukiolaisilla 4. jaksossa tuossa heti maaliskuun lopussa, kun kirjoitukset on ohi. Tässä vielä ohjeita kirjallisiin kokeisiin. Eli samaan tapaan kuin kuulun ymmärtämiskokeissa, istumapaikka ja kokeilasnumero löytyy salin tai Ollilan ovesta salin seinältä. Eväissä ei saa olla tekstejä näkyvissä, eli kotona jo huolehditaan tästä. Myöskään vaatteissa ei saa olla mitään tekstejä. Ja lääkkeiden osalta on sovittu, että ei tarvitse rehtorille erikseen tulla näyttämään, vaan laita läpinäkyvään muovipussiin, poista tekstit, eli omat lääkkeet voi ottaa mukaan. Pääsärkylääkkeitä löytyy salista, eli jos iskee sitten kirjoitusten aikana hirveä hedari, niin apua saatavilla. Ja muista, jos osallistut matematiikan, fysiikan, kemian kokeisiin, laskimet ja taulukkokirjat pitää tuoda koetta edeltävänä arkipäivänä 12 mennessä kansliaan. Ja tämä koskee kaikkia kirjoituksiin osallistuvia. Tarkoittaa sitä, että jos koe on maanantaina, se täytyy tuoda perjantaina kello 12 mennessä. Nämä tarkistetaan. Opettajat tarkistavat, ettei siellä ole mitään ylimääräisiä merkintöjä tai muuta. Ja koepäivänä kännykät ja lompakot tuodaan kanslian säilytykseen, nimeä omat tavarat. Vaatesäilytys on, mutta sitä ei ole vartioitu, joten älä jätä takkiin mitään arvokasta tavaraa. Ja tulokset, saman tapaan kuin kuulustelut, kysytään ainevastaavilta opettajilta, eli nämä ohjeet koskee päivälukiolaisia, mitä näette diassa. Ja siitä tosiaan tulee tiedote kotiin. Ja sitten ylioppilaskirjoitusten lopulliset tulokset tulee viimeistään viikolla 21, ja silloin niitä voi ruveta kyselemään. Muistathan, että jos haluat osallistua syksyn kirjoituksiin, ilmoittaudu minulle viimeistään perjantaina 29.5. kello 12 mennessä. Eli jos haluat korottaa jotain arvosanaa tai jatkaa ylioppilaskirjoituksia, niin muista hoitaa ilmoittautuminen ajoissa. Ja tässä on myöskin arvosanojen korottamisesta, puuttuvan kokeen tekemisistä ja
ja kurssipäätösviikko koskee päivälukiolaisilta, mutta 4. jakson koeviikko on etälukiolaisten mahdollisuus korottaa arvosanojaan. Jos aiot hakea keväällä ammattikorkeakouluihin, siellä torstaina 23.4. mennessä pitää ilmoittaa arvosanat. Ne vaikuttaa esivalintoihin, eli pääsykoekutsuun. Ja tuo uusintakuulustelupäivä on etälukiolaisilla torstai 23.4. Ja jos kurssit ei ole kasassa ja aikoo ylioppilaaksi valmistua, niin torstaina 34. ilmoitetaan ylioppilastutkintolautakuntaan ne kokelaat, joilla suorituksia puuttuu, eli on esto eikä voi valmistua vielä ylioppilaaksi ennen kuin kaikki vaadittavat kurssit on kasassa. Sitten vielä tietoa, jos aiot hakea kouluttautumaan jo keväällä. Tässä muutamia päivämääriä yhteishausta. Eli kaikki koulutuksiin hakeutuminen tapahtuu opintopolku.fi-sivuilla. Sieltä löytyy toisen asteen koulutukset, korkea-aste ja aikuiskoulutukset. Ja tänä keväänä ensimmäistä kertaa siellä on ammattikorkeakoulut ja yliopistot yhteishaussa. Ja tällä hetkellä haussa on korkeakoulujen englanninkieliset koulutukset, päättyy tammikuun 27. päivä. Ja sinnekin voi hakeutua, jos tutkinto on sitten keväällä valmis. Ammatilliset ylioppilastutkintolinjat on helmi-maaliskuun aikana, eli ammatillinen perustutkinto, ja sitten ammattikorkeat yliopistot keväällä pääsääntöisesti tuossa 17.3.9.4. Opintopolku.fi on se sivusto, ja jos siinä on jotain ongelmaa ja haluat ohjausta jatko-opintoihin, niin voit ottaa minun yhteyttä. Ja päivälukion osalta jaksotodistus on valmis. Tämä koskee ehkä enemmän päivälukion opiskelijoita tämä alaosa. Meillä on olemassa ATK-luokassa tällaisia jatko-opintoihin olevia hakupajoja. Näet päivämäärät tuossa. Jos haluat tulla paikan päälle ohjattavaksi ja täyttämään hakulomaketta, niin ilmoittaudu minulle ja valitse joku aika tuosta, mikä sopii sinulle. Mutta totta kai olen käytettävissä myös etäyhteyden kautta tai puhelimitse sähköpostilla. Vilma toimii myös. Lakkiaisista vielä, eli jos valmistut tänä keväänä ylioppilaaksi, tässä on lakkiaisharjoituspäivämäärä, osallistu edeltävänä päivänä lakkiaisharjoituksiin, niin tiedät mitä ylioppilasjuhlassa tapahtuu. Ja sitten vaan tsemppiä kovasti kaikille kirjoituksiin.